Huomenta, murmelit. Tää on oikeastaan ilta. Pikemminkin ilta. Mä en tiedä, kun tuolla Jorella oli jotain hirveästi jotain asiaa jostain noista. Mä sanon valoa hieman päälle, hei. Pakolaisista oli hirveästi asiaa. Et no täytyy laittaa tosta vähän valoa päälle. No eiköhän tästä tiedä. Minä käännän satoa. Tai siis yritän kääntää. Siis sätkää. Jepa. Kun Jorella oli hirveästi asiaa noista pakolaisista äsken. Mitä sä olitko sanomassa niistä? Nyt vähän muista enää. Niistä pakolaisista? Niitä painukaa vittu täältä. Ouran, mä oon samaa mieltä. Vittu mä katson tossa. Joo, no ei vittu, ei ihan oikeesti, ei vittu, ei tarvi tulla tänne satana panemaan meikäläisten naisia. Tai siis niinku vittu suomalaisia naisia ja vittu raiskaamaan ja saatana. Sitten niin tekee kaikkea ilkivaltaa ja vittu noita kaikkea perkeleen niinku pahoinpitelyt saatana. Ja sitten kun tyttö on yksinään lenkillä polulla, niin eikö perkele saa mennä sillä lenkilläkään saatana, kun joku vitun neekeri suikkaa taas jostain helvetin pusikosta vittu. Saatana hyökkää vittu kimppuun sieltä, voi vittu mä sanon. Saatana pitäisi ampua sellaiset saatana jätkät ja vittu viedä navetan takia niin ja vittu lahdata, vittu AK-4-säskalla ottaa niin paljon, että saatana tahtoo pii. Mitäs sä nyt vetelet siihen? Kerro sinun oma mielipiteensä pakolaiset, että minä olin tota mieltä. No, mä näin tällään takatun sellaisen videon, kun yksi mummo työtti sellaisia rollattorin kärryjä, niin joku fucking degeri hyökkäs sen kimppu ja löysi turpaa, potki sitä maassa. Ne. Ihan perseistä. Se on ihan sairastoutunut. No vittu niinhän se on. Ne. Kyllä sinäkin varmaan Jore saatana, jos sulla on AK-47, niin laski sit läpi ja vittu niin monta kertaa kuin vaan luotia riittää. Vai mitä mieltä sä oot tästä satana? No niin, alright, hyvä juttu. Ei mitään muuta kuin vittu saunan takia latia ottaa. Ei välttämättä satana sinne saunan takia, kun tarvii mennä. Se riittää nyt ihan vittu vielä. Vaikka satana osuuskaupan taake tai sitten tonne Soramontulle. Vittu henki pois. Satana mitään muuta kuin lahtaa vaan. Perkele, mä en siedä tollasia saatana tyyppejä yhtään. Sori, tästä on tullut aika rasistinen video. Ei se mitään. Mutta että jos tästä nyt jotain huonoa, positiivista, etti huonoa, no en tiiä. Siinähän sitten, no siinähän ihmettä. Saatana. Niin, vitu runkut, saatana. Kaikki vitu suokit ainakin. Vittu mä manaan nää suokit alimpaa helvettiin. No, joo, ei se mitään. Joo, kun nää suokit saa tälle, niin ne ottaa kaikki maahantulijat perkele tänne ja sitten ihmetellään vittu vuoden päästä, miten täällä tapahtuu näin kamalia asioita. Mitenkä raiskataan kaikki naiset ja miten raiskataan vittu ja missä on ne suokit sitten? Niin, joo, just. Sepä se. Mm-hmm. Mitähän ne suokit sen jälkeen tekee? Sen jälkeen on varmaan saatana sormi perseessä vittu himossaan istuu. Ihmettelee, miettii, että mitähän vittua nyt tapahtuu. Mitähän tuli tehtyä. Niin. Niin, tämäpä tässä oli niinku asia ytimessä. Se siinä näille suokeille vittu terveisiä vaan vittu suokeille. Hyvä suokit. Jepa. Vittu kaunista. Kyllä Suomi on hyvä maa asua. Vielä vuodenkin päästä. Saatana mä sano. No, ei se mitään. Katsotaan mitä tästä touhut tulee. No, tää video, tää nyt oli vähän tällä Angry Birds video. Mutta niin katsotaan vähän lisää sitä myöhemmin. Moi moi. Moi moi.